Meitä oli alun perin 9 lasta. Ja mä oon 8 sieltä häntä päästä. Ja kun isäni oli rautateillä töissä, ratamestari, niin me asuttiin siellä sun täällä. Mulla on sisaria ja veljiä, jotka on syntynyt Helsingissä Joensuussa. Mä oon syntynyt Raahessa. Niin. Ja siellä veljeni Oulussa ja mä oon asunut Kontiomäellä. 5-vuotiaana ja sieltä sitten Mikkeliin. Ja Mikkelistä just silloin, kun mä pääsin teatterikouluun, isäni sai Helsingin ratapihan vastaavan mestarin paikan. Että mulle kävi siinä mielessä säkä, että kotoa käsin kävin sitten kouluun. Että siellä sun täällä mä oon kuullut erilaista murretta pitkin koko ikäni. Lapsuus meni tietysti, teitä oli niin paljon, mutta sähän siitä sitten erkaannuit vähän teatterin pariin, tai erkaantuko sieltä jo aikaisemmin joku muukin teatterin harrastaja, että sähän... No, siinä mielessä, että mun 2 vuotta vanhempi sisareni oli teatterissa keijukaisena tanssimassa, ja miten mä en tiedä mitenkään sinne hankkiutui. Ja mä olin 9-vuotias, kun sisko tuli kotiin illalla, ja sanoi, hän oli pieni etupurenta, että sinne on tulossa semmoinen näytelmä kuin Lumikki ja 7 kääpiötä, kun sä oot noin pieni, niin sä voisit sopia kääpiöksi. No mä innostin, rupesin kampaamaan jo tukkaa, niin sisko sanoi, huomenna vasta. Mä menin huomenna sinne teatteriin 9-vuotiaana. Mulla oli kai matala ääni. Ne kävi kaikki näyttelijät, ne kuiskutteli ja sitten ne kävi, mikä sun nimi on? Heikki, sille matalaksi. Sitten meni naureskellen pois ja mulle lyötiin heti plari kouraa. Jörö. Ja mä ajattelin, kun mä olin yhden satunäytelmän nähnyt aikaisemmin, Tynnyri Tommi. Mä ajattelin, että ollaan teatterissa, niin sinä täytyy muuttaa ääni. Teatterissahan näytellään, sinä olla niin kuin oma itsesi. Ja mä sitten lupasin lukemaan tällä lailla sitä tekstiä ja katsoin sinne kulisseihin, niin siellä on sisko. No ei ne ottanut sitä plaria pois. Mä menin kotiin ja vähän aikaa funtsasin. Sitten mä täysin, että hei, se on Jörö. Ja mä osasin matkia tätä Teijo Joutsalan kipparikvartetin. Sitä kippari. Mä menin seuraavana päivänä sen kipparikallena sinne. Nyt menee, mä en osaa läskään niin hyvin kuin silloin. Ei ne ottanut roolia pois ja siitä se läksi. Ja Irmeli Heinänen oli silloin paha noita ja se paha kuningatar ja kääpiöt tekee sen pyramidin ja sitten se noita niin kuin heitetään sieltä vuorelta alas. Ja mä olin pieni ja ketteri, mä olin se päällimmäisenä ja tyrkkäsin Irmelin pois. Irmeli kertoi jälkeenpäin, mä itse muistan. Ja niin sai paha noita palkkansa, tsimbadabada tsumbappaas. Irmeli sanoi, että hän mennäisi kuolla nauluun. No mikäs, se sopii niin hyvin siihen. No sopii hyvin. Ja sitten mä näyttelin kaikki poikaroolit siitä lähtien. 11-vuotiaana mä sanoin isälle, että kyllä mä sain näyttelijäksi luvet. Isä vähän. Mutta ei siinä mennyt montaa vuotta, kun isä oli samaa mieltä. Ja niin. Enkä mä sitten mitään muuta harrastanutkaan, kun se teatteri Kärpänen purasee, niin se purasee. Niin, se purasee. Ja varsinkin, kun sai sitten vielä rooleja. Niin, kyllä. Joo. Mites sun se koulunkäynti kävi siinä ohessa? Että no kato, mä en mä käynyt koskaan kuin 3 luokkaa oppikoulua. Se ei oikein sujunut se koulunkäynti. Niin. Mä menin kauppakouluun, eikä sekään sujunut. Nyt mä jälkeenpäin tajusin, mistä syystä tai silloin jo. Suomalaiset on projektikansaa, tuli semmoinen liikekannalle pano, että joka iikka pienoisröntgen kuvattiin. Keuhkotauti oli silloin kovasti päällä. Ja minutkin kuvattiin, eikä sinne mennyt kuin 2 viikkoa, kun mä olin parantolassa. Mulla oli keuhkotauti ollut se tauti, 3. vika on se suuri, mikä merkataan. Jaa. Niin mulla oli toisessa 3. ja toisessa 2.
ei mikään ihme, ettei koulunkäynti maistunut, kun ei jaksanut mitään. Niinpä. No mä olin puoli vuotta sitten parantolassa ja sitten rupesi elämä maistumaan. Joo. Onneksi oli jo sitten lääkkeet siinä vaiheessa. Niin. Joo, kyllä. Niin, Tšehovit ja muut kuoli siihen. Kyllä. Saima harmajasta lähtien, se joo, oli kova paikka. Kova tauti. Että sillä onnistui, mutta ei se koulunkäynti meni huonosti, mutta kyllä mä kansalaisopiston näytelmäpiirissä olin kuin tauti. Mitä sitten vastaavasti. Joo, joo. Mulla oli hyvä opettaja siellä, Aija-Talvi Oksanen. Mä menin 12-vuotiaana sinne pyrkimään kansalaisopistoon näytelmäpiiriin, kun ei ollut teatterissa tarpeeksi hommia. Niin. Joo, niin. Että ja mä menin sinne tuolta toimistoon, siinä oli Rytkönen johtaja. Tulisin nyt ilmoittautumaan tänne näytelmäpiiriin. Se katsoi, mä sanoin, että ja 17 vuotta on tullut täytettyä. Ai tätä, mä en tiennyt. Anteeksi nyt. Siinä oli sitten näytelmäpiirin ohjaaja Alpo Vuolle, jo sanoi, että kyllähän pääsee. Se oli nähnyt mut siellä teatterissa. Niin, aivan. Sitten mä näyttelin aina sinne teatterikouluun pyrkimiseen asti. Kansalaisopiston näytelmäpiirissä ja kesäteatterissa Naisvuorella ja teatterissa myöskin. Mistä vaan löytyi jotakin, niin sinne niin mennään. No ja teatterikouluun sä ilmeisesti pääsit kyllä sitten helposti läpi. No joo, se oli jännä juttu. Aija-Talvi Oksanen kirjoitti sitten suosituskirjeen. Se on mulla tallessa, tai hän lähetti kopion siitä mulle myöhemmin sitten. Se oli niin rankka kirje, että oikein vieläkin hirvittää. Suosittelen lämpimästi, koska hänen kiistaton lahjakkuutensa tälle alalle. No en mä tiedä, auttoko se siihen. Ne oli kaksipäiväiset. Tiedät varmaan kahtena päivänä sinne pyrittiin. Mä olin perjantai-ryhmässä, iltapäiväryhmässä ja sitten jätin odottamaan. Pääsin lauantaina jatkoon. Eli kaksi päivää hakkas pumppu yli kierroksilla ja sitten kotiin odottamaan tuloksia. Sitten se luki lehdessä. Oo. Mä olin 18 silloin. Ja. Se oli aika totta kai toiveiden taito. Montako silloin otettiin kurssille? Niin. Kyllä niitä otettiin päälle, siinä parikymmentä opea otettiin, mutta sitten siihen aikaan teatterikoulussa putkittiin pois. Se ensimmäinen vuosi oli tuskallista, kun ikuinen pelko, että potkitaanko täältä. Ja sieltä potkittiinkin, että meitä oli sitten lopulta, oliko meitä 15 näyttelijää tai yhteensä 15, kaksi ohjaajaa. Turkka ja Eeva Salvinen. Niin, Turkan kanssa käyty sama koulu. Aivan. Turkka oli meidän kurssin ohjaaja. Erikoinen poika jo silloin. Niin varmasti juuri. Joo. Mutta kävi kuitenkin koulun läpi. Joo, kyllä kaikki, kyllä. Ja kun Turkka teki ensimmäiset näytteet ja Tuula Nymanin kanssa me siinä sitten näyteltiin, niin opettajat puhuivat 2 viikkoa näitä näytteiden jälkeen, että ne Turkan näytteet, Se teki jo silloin omanlaistaan ja rankeuttaan. Mä muistan, kun oltiin jaettu Tuula Nyman kanssa, harjoiteltiin Kansallisteatterin piippuhyllyllä siellä kabinetissa, mikä se oli, tupakkahuoneessa. Ei me olta päästy kuin 10 minuuttia sitä juttua, mitä me harjoiteltiin. Me oltiin siellä tuntitolkulla. Ja sitten mentiin alas. Niin siellä oli toinen porukka, Eeva sanoi, ne oli mennyt 2 kertaa jo läpi. Niin siinä oli se, että mikä oli Turka, että näin. Me tehtiin uskollisesti, mutta erikoinen poika. Mikä oli tietysti ihan mukavaa, mulle sattui niin semmoinen kurssi, jota mä itse opin paljon kavereista. Ne oli niin Jyrki Nousiainen, Pekka Autiovuori, Kristiina Halkola, Tuula Nyman, Eeva-Maja Haukinen, Liisa Paatso. Oli Tuominen. Joo, ja ne oli niin, kaverit oli niin kahjuja, että mä opin sieltä, että aivan,
ei tarvitse olla aina niin kunnollinen. Tai voi antaa pään lentää. Tai semmoinen hyvä säkä kävi. Haluaisitko, että mä kerron vielä teatterikoulusta? Kuule, ei kerro se, että kuka oli rehtorina silloin. Se oli Jouko Paavola. Aha, jaa, joo. Pupuksi sanottiin, Pupu Paavolaksi. Oikein kiltti mies. Niin. Mulla on vähän semmoinen tunne, että nämä meidän puheenopettajat eivät oikein tykännyt minusta eikä Eeva-Maija Haukisesta. Mm. Hän oli neiti Tyhtilä ja minä olin herra Kinnunen niin, siihen aikaan. Silloin oltiin neitiä ja herroja. Neitiä ja herroja. Siinä oli vähän niin, että kun mä tulin kouluun, niin sitten ruvettiin ABC:stä lähtemään eteenpäin. Se oli niin tuttu, kun mä olin Aja-Talvi Oksasen kanssa kansalaisopistolla käynyt kaikki ne moneen kertaan läpi. Niinpä. Puhetekniikkaa, improvisointia, lausuntaa. Lausuntaa. Mä olin ensin laulajapoika, mä voitin kaikki laulukilpailut. Sitten tuli äänenmurros, mä siirryin runonlausuntaan. Siis mä voitin lausuntakilpailut. Jopa Suomen mestaruuden. Voi että. Joo. Aika jännää, joo. Mainio siis jo heti alusta lähtien. En mä tiedä, mä ihmettelin. Mä olin 14-vuotias, kun tehtiin Saimaanrannalla niminen näytelmä. Oli kansalaisopistojen kilpailut. Siihen aikaan kilpailtiin. Niin. Joo. 14-vuotiaana mulle annettiin miespääroolien pääpalkinto. Oho. Aika jännää, joo. No tää nyt kertoo sitä, että kyllä intohimo vaan kasvoi. Kyllä, ja hyvin lähti. Niin, sitä teatterikoulusta, niin se oli niin kuin Matti Aro sanoi, kun Aja-Talvi Oksanen kysyi, että mitkä se Heikki Kinnunen siellä pärjää, niin Matti, häntäpään miehiä. Eli mä olin häntäpään miehiä. Niin. Mutta jälkeenpäin mä oon ajatellut, että on eri asia olla hyvä koululainen kuin ammattilainen. Koulussa saa olla hyvä koululainen, mutta sinne ei saa jäädä hyväksi koululaiseksi, koska tämä ammatti on ihan jotain muuta. Niin, jokainen teatterikoulun käyneen tietää. Kyllä, kyllä tietää. Kuule, mutta sitten sä pääsit suoraan Kansallisteatteriin näyttelijäksi, eikö totta? Joo. Niin. Joo, olitkin siellä niin, sitten se oli aika jännä, muutama vuoden, vai? Mutta katso, sekin kävi niin, että nyt mä jälkeenpäin vasta tajusin, että mulla oli jo sopimus. Mä olin vasta käynyt 2 vuotta koulua, kun syksyllä 3. vuoden alussa mulle tarjottiin työpaikkaa. Jaa. Niin kuin huomaat, niin mä oon aika auringon puolella kävellyt. Kyllä, kyllä. Tosin tarjottiin myös Turusta ja Helsingin kaupunginteatterista. Jaa. Mutta Vitikka sanoi sen tärkeimmän repliikin. Me tarvitaan nuoria miehiä. Autiovuoren Pekan kanssa niin rinnakkain neuvoteltiin sinne. Joo. Se oli se kaikkein tärkeä. Aha, meitä tarvitaan. Joo, kyllä. Aivan sama. Niin kuin veli-Matti Saikkonen oli siellä Kansallisteatterissa ohjaaja, ne koitti houkutella meitä sinne. Joo. Ja mä muistan aina sen, että tulkaa nyt tänne. Niin no, paitsi tietysti jos Tampereelta kysytään, niin sitten mä ymmärrän, jos menette sinne. Ei kysytty. Ei kysytty sillä kertaa. Sillä kertaa, joo. Joo. Mutta sitten mä olin Kansallisteatteriin ja siellä mä olin 4 vuotta. Joo. Minkäs sä sitten, oliko sä välillä pois? Ei mä ollut. Vaan menikö sä kaupungin? Mä kävin armeija siinä välissä, mutta tuossa oli vaan 5 vuotta. Mutta kato, siihen aikaan ei Kansallisteatterista lähdetty pois. Ei, se oli Salmisen Esku, joka sieltä läksi. Jaa, vuotta aikaisemmin. Jaa. Me oltiin Lompakan ja Holmbergin kanssa suunniteltu omaa teatteria. Jaa. Pidettiin palavereita Karhukabinetissa siellä. Jaa. Ja jopa yhdessä vaiheessa Lompakka ajatteli, että me menimme tuota Riksteatteriin, otamme sieltä rahat ja niillä rahoilla sitten käymme täällä Suomessa esiintymässä. Mutta sitten aukesi tuota Turusta paikka. Kaija Siikala läksi pois. Joo. Ja pojat ajattelivat, että mitä tässä uutta perustamaan uutta teatteria, kun siellä on valmis paja. Niinpä. Ja mä olin vähän
Mä olin sinne Riksteatteriin ja pois, en mä nyt lähde täältä Helsingistä mihinkään, mutta kun mä luin lehdestä tai tuli ilmi, että pojat on menossa sinne. Mä käytän sanaa pojat, kun Holmberg oli 30-vuotias ja Lompakka alle 40-vuotias. Mä olin 25, Juha Muje 21 ja Esko Salminen 30. Siis pojista ja tämä on kysymys. Niin mä soitin Lompakalle, että kyllä minä jos asiat en näin ole, niin olen käytetty. Oikein hyvä Heikki, että sinä soitit. Oikein hyvä, että soitit. Ja sitten mentiin Turkuun. Mä heräsin aamulla puhelinsoittoon. Täällä puhuu Arvi Kivimaa. Mä ajattelin, että joku pelleilee. Kivimaa oli Kansallisteatterin puheenjohtaja, tai siis johtaja. Minä luin lehdestä, että sinä olet lähdössä Turkuun. Mutta etteikö nyt? Turkulaiset ilmoitti sen ennen kuin oltiin vielä sovittukaan. Että kyllä tässä neuvotellaan, mutta jos tämä on rahasta kiinni, me voimme kyllä neuvotella. Nyt mä sanon, että en. Tämä on puhtaasti taiteellinen kysymys. Nyt ei ole rahasta kysymys. Ja sitten mentiin Turkuun. Ja sitten alkoi loistelias Turku-jakso. Niin, se oli jännä juttu. Ei meitä sinne montaa. No tietysti tämä pääjuttu, että Holmberg ja Lompakka meni sinne. Mutta ei meitä näyttelijöitä mennyt kuin jotain 4-5 kappaletta. Ja loput oli entisiä turkulaisia. Joo, totta. Lompakalla oli tapana, no ne luuli, että helsinkiläiset tulee valloittamaan nyt Turun ihmeellisen teatterin. Lompakalla oli tapana pitää aina yleisötilaisuuksia, jossa keskustellaan teatterin tilasta ja muuta esityksistä. Mä olin siellä paikalla sillä kertaa, kun siellä joku turkulainen. Onko se nyt niin, että nämä helsinkiläiset joutuvat myös avustajatehtäviin, ettei vaan nämä nykyiset turkulaiset? Lompakka näki mut sinne. Kyllä minusta on idioottimaista olisi tilata Heikki Kinnunen tänne Turkuun avustamaan. Tämä oli hauska. Niin kuin olisikin, mitä nyt ei ole mitään järkeä, mutta tosiaan se on se, että kyllä se niin sanottu loistokausi, niin kyllä se tehtiin ihan sillä turkulaisten porukalla muutama. Kyllä, niin. Niin kuin Paavo Tuominen sanoi sitten läksiäispuheessa, että minä luulin, että teatterilla ei ole enää mitään annettavaa, että tämä oli tässä, mutta kiitos pojat, että kävitte näyttämässä, että on teatterilla vielä jotain. Se oli hieno puhe. Se oli hieno puhe. Paavo Tuominen oli sitä vanhemmasta päästä. Joo, niin oli, joo. Totta. No mä ymmärrän Paavoa, kun sillä sanottiin, että näytelmä paranee, jos ei Tuomista tarvitse ottaa. Mutta Ralf ja Kalle käytti riemumielin. Paavo teki aivan upeat näyttelijän työt. Niinpä. Ja mikä kummallista, sitä ennen sillä oli tupakkiaskissa repliikit. Sen jälkeen ei koskaan. Jännä juttu. Joo, Niina. Oudosti tarttuu, kun on intohimoa. Kyllä, Niina. Joo. Ja kun nousee niin kuin siinä asemassa. Niin, että nyt. Ja kun me nuoret rakastettiin häntä, kun hän oli oikeasti vanha. Kyllä. Ja pidettiin. Joo. Ja tiesi sen suolta. Ja siellä meni sitten 4 vuotta. Kuusi vuotta. Joo, niin vuotta. Olikin jo 6 vuotta. 6 vuotta Turuus. Joo. Kyllä siinä on vähän Turun murre, olisi voinut tarttua, mutta ei sitä se on vaikea katsoa itäsuomalaiselle Turun murre. Niin, se on vaikea. Kun tulin tänne Tampereelle sitten, kun otin kiinnityksen tänne, niin siihen tuli turkulaisia kavereita tupakkahuoneeseen, nuoria poikia. Niin. Eikä kuin tamperelaisia, täällä tamperelaisia. Sitten ne rupes puhumaan. Mä luulin, että ne pelleilee. Perikele, kun ne kajotti siinä, katso siellä Tampereella, että puhuu niin kuin oktaavia ylempää. Ja katso sitten. Mä tajusin, että nämä kummelithan puhuu Tamperetta. Pikkusen vähän ylös korostettuna. Mulla oli ainut kiinnekohta näiden kummeleiden jälkeen tämä Tampereen mulle. Mutta kuule, Turusta sä lähdit sitten menikö sinä Helsinkiin? Joo, mä menin KOM-teatteriin. Niin, sinä menit KOMiin silloin. Joo, KOM-teatteriin mentiin. Siellä mä olin 2 vuotta. Tuli kierrettyä ympäri Suomea.
Niin, Saksassa, Ruotsissa, joka puolella pyörittiin. Joo, kyllä me Turussakin kierrettiin. Joo. Oltiin Berliinissä 7 veljeksellä. Se oli komeeta. Berliinin, Länsi-Berliinin lehdet kirjoitti, kun me Itä-Berliinissä esiinnyttiin. Niin. Suomalaiset kävi näyttämässä. Joo, kyllä. Ja se Brehtin aikainen sellainen teatteripedagogi, mikä sen nimi nyt oli, Rudi Penka tai joku tämmöinen. Joo. Se sanoi hienosti, että te olette löytäneet sen, minkä me olemme kadottaneet. Se on paljon sanottu. Joo, mutta se oli koko, koko teatteri näytteli. Joo, niin kuin mä oon sanonutkin, että koko teatterin pitää näytellä. Joo. Siellä ei ole meidän hommat ja teidän hommat, vaan koska siellä on yksi fokus ja se on lavalla. Joo. Ja teatteriesitys alkaa jo siitä, kun ihminen tulee teatteriin. Miten hän ottaa vastaan. Kyllä. Eli siellä alkaa jo esitys. Joo. Ja joka kulissimies, joka Iikka siellä näyttämön takana on osa esitystä. Mulle sanoi yksi näyttämömies täällä Tampereella, että mulle tuli tupakille siihen, teillä ei ole kuin puoli salia. Mä sanoin, meillä ei ole kuin puoli salia. Mm. Ai niin. Ja tämä on ollut semmoinen, koska siellä näyttämön takana, siellä on toinen esitys, joka on aivan yhtä tärkeä kuin mitä tapahtuu näyttämöllä. Jos se mättää siellä takana kulisseissa, turha mennä näyttämölle. Eikö se ole jännä? No, kyllä. Näin se pitää ajatella. Kyllä. Näin minä sen ajattelen. Niin, mä jossakin vaiheessa ajattelin, että mä oon nyt kävellyt niin paljon ja kauan kadun aurinkoista puolta, että mä oon saanut mä oon saanut ihan tarpeeksi yhdelle ihmiselle. Hmm. Eikä mä ollut vanha silloin. Niin. Mutta sitten kun rupesi tulemaan turpaan ja eikä mikään ole mennytkään niin kuin ennen, niin ei se ollutkaan kiva. Koska sun rupesi tulemaan niin kuin tämmöisiä negatiivisempia hetkiä? No sitten vanhemmin, kun mä olin jo niin kuuluisa. Niin. Että kriitikot jo suhtautui minuun vanhana pieruna. Niinpä. Muistan, kun mä näyttelin samanikäisen kaverin kanssa lavalla, niin kriitikko sanoi, että tämä uusi, nuori, lupaava näyttelijä ja kehu kaveria, ja Kinnunen näytteli totutulla tyylillään. Samanikäinen kundi, niin tämä kertoo siitä. Joo. Se on mitenkä me ajatellaan. Se on niin. Ja kun tulee mutta Hilkka Eklund. Mä näyttelin Kom-teatterissa Versiinin ja 3 sisaressa. Ja hän kirjoittaa, että Heikki Kinnunen ei osaa sanoa edes myrkkyä, etteikö se naurattaisi katsojia. Siis semmoinen negatiivinen. Niin, se, mä pidin hänelle pienen puhuttelun, kun me tavattiin. No mitä hän tuuli siitä? Mä selitin, mistä on kysymys. Kun ensimmäisessä näytöksessä jo kerrotaan siinä, kun se tohtori puhuu Versiininistä, minkälainen mies se on. Hän on naimisissa naisen kanssa, joka käyttää pitkää punaista lettiä ja yrittää tasaisin välein itsemurhaa. No tämähän on jo ilmoitettu. Ja sitten Versiinillä maassalla menee lujaa. Ne on selvästikin tuntevat vetoa toisiaan kohtaan ja Versiinin on ihastunut ja kaikki on mennyt hienosti. Siihen tulee palvelu, että teille on kirje. Täytyy lähteä. Voitte ihmeellinen, ihana ihminen, täytyy lähteä. No mitä nyt on kysymys? Vaimo on ottanut taas myrkkyä. No niin. Totta kai, siitähän on kysymys. Sehän on niin. Tragikoomista, niin täytyy lähteä. Niin. Sehän on surkuhupansa jätkellä menee huonosti. Joo, kyllä. No hän sitten pyyteli vuosikausia, aina kun tavattiin anteeksi.
tämä kriitikko. Niin, joo. Tämä on sitä esimerkki siitä, että kun yhtäkkiä on mielikuva näyttelijästä, ja kun musta yhtäkkiä tuli tämä niin sanottu koominen puoli. Joo. Kun se alun perin oli niin, että äiti sanoi, että mie en tykkää siitä, kun Heikki saa aina semmoisia rooleja, missä se kuolee. Kun mä olin nuori mies ja näyttelin niitä traagisia nuoria. Traagisia rooleja. Tästä tuli mieleen, kun mä otin sen kiinnityksen Kansallisteatteriin. Oli akrobatian opettaja Tarkianen oli jostain syystä meillä kotona kylässä, niin äiti sanoi, että Heikki menee kansallista. Miten minusta tuntuu, niin kuin Heikki menisi museoon? Tarkianen menisi kuolla nauruun. Niin. Kato, se ei ollut hirveästi muotia mennä kansallista. Niin ei ollut, se oli vähän semmoinen niin vanhanaikainen, mutta ja jälkeenpäin ajatellen, niin kyllä se oli ihan suuri onni, että minä pääsin sen 4 vuotta katsomaan. Ajattele, ketä siellä silloin näytteli. Tauno Paro, Jopi Rinne, Kalle Halttunen, Jussi Julkka, Helovirta Mäkelä, Eeva-Karna Volonen, Teaista, Piatra, Rauni Luoma, Kaisu Leppänen. Kaikki. Suuremmoisia näyttelijöitä. Ja kato, siinä ei nuoren miehen tarvinnut kuin sotkea sekaan. Siellä oli Amitsuun ja lavalla ihan joka liikka oli jotakin. Jostain syystä sitä vaan pidettiin Kansallisteatteria siinä vaiheessa, että se on vähän vanhanaikainen no, ja jymähtänyt siihen. Niin kato, vaikka Vitikka oli erittäin moderni. Niin oli. Ja niin hankki oli. Tuota ihan ne viimeiset Beckettit ja kaikki Vitikka teki ja muuta, mutta tiossa. Arvi Kivimaa oli tuota antiikin. Antiikin näytelmien miehiä. Kyllä. Joo, tämmöistä se on. Joo. Aikakaudet menee vähän eri tavalla aina välillä. Mutta? Niin, mutta sitten kuulet tuota komin jälkeen. Mitäs komin jälkeen tapahtui? Oli sitten mä jäin freelanceiksi. Mä olin muutaman vuoden free. Joo, niin se oli freelance. Mulla oli noita televisiojuttuja Reposen kanssa. Niitä todella paljon. Me Reposen kanssa tehtiin 20 vuotta. Joo. Hauskoja videoilmia ja siitä tuli tämä niin sanottu. Laulut nousi niissä kanssa aika tärkeäksi. Joo, joo. Kyllä. Joo, ja teethän sä elokuviakin silloin jo. Kyllä, mutta kyllä mä oon enemmän pitänyt itseäni teatterinäyttelijänä. Ja sitten nämä on erikseen tuota videoilmat. Niitä tehtiin. Se oli ihan lystiä ja Reposen kanssa oli ihan mukava tehdä. Joo. Lastumäen kanssa aloitettiin. Ällitällillä kansainvälisesti tunnustettua pronssihuumoria, niin kuin Linnavarrelle sanoi. Me saatiin Montrealissa pronssimitalista. Joo, totta. Joo. Ne oli kivoja kyllä itse asiassa. Niin, ja niitä oli mukava tehdä. Lastumäen kanssa oli kiva tehdä. Meillä tangeras hyvin. Ja, ja muutenkin, ja Reponen oli hyvä kirjoittamaan. Joo. Muistan, kun me tultiin harjoitushuoneesta. Sieltä tuli toinen porukka ja teki vastaavanlaista hommaa, niin ne tulee sieltä sitten kahville, että ai teillä on käsikirjoitus. Meillä oli aina käsikirjoitus. Niin, aivan. Reponen aina teki käsikirjoitus, joo, kyllä, jota oikea. Sitten muokattiin. Ja ihan oikea käsikirjoitus. Mm. Joo, sitä on kiva, että on jotakin, niin, mistä tehdä jotakin, niin. Ettei lähde, että mitähän tehtäisiin. Aivan. Joo. No kyllä niinkin syntyy, mutta se vaatii sitten todella ensemble, joka on tottunut improvisoimaan. Joo. Mutta näin. Ja sitten loppui free-vaihe. Sitten joo, sitten... Otit sitten taas kiinnityksen. Ralf Lombakka soitti, että Heikki, yrittäisimmekö vielä kerran. Niin. Hän oli kaupunginteatterin johtaja silloin jo. Joo. Siinä oli tulossa tämä musikaali. Mikä se nyt tuli? Eikäs vaan tätä, vanhaa ei muista, missä Billy Flynn on tuolta tätä. No, kyllä se tulee. No niin, joka tapauksessa. Se hyppää esiin myöhemmin. Joo. Joo. Niin mä menin siihen musikaaliin mukaan ja sitten mä olin siellä kaupunginteatterissa 8 vuotta. Joo. Ja siellä oli Ralf ja Kalle ja sitten ne lähti pois, sinne tuli Jotarkka ja Jotarkan kanssa tehtiin hyviä juttuja. Joo, totta.
Ja mä näin, sain näytellä oikein hyviä rooleja. Sinne tuli Unkarista porukkaa tuota vierailemaan. Ne katsoi jonkun jutun, missä mä olin mukana. Sitten meillä oli pieni tapaaminen niiden kanssa ja sitten ne kysyi, mitä muuta mä näyttelen. Sitten mä luettelin. Niin. Mulla oli 5 juttua päällä ja 6 harjoiteltiin. Niin, kyllä, joo. Niin lompakkakin sanoisin, on se aika lista. Mutta kun on hihnalla, niin silloin tehdään. Niin ja sitten silloin tehtiin. Joo. Silloin oli paljon ohjelmistoa. Aivan. Ja siitä pantiin sikin niin. Sokin, että kyllä. Nyt on tahti se, että yksi musikaali näytellään pois. Mutta siellä oli milloin mitäkin. Ja joo, kyllä. Ja vaan niin, että yhden oli jossakin näytelmässä, kun mä kävin, aloitin pienellä puolella, kävin hoitamassa isolla puolella niin. Sen roolin pois ja tulin sitten lopuksi taas pienelle puolelle takaisin. Se oli kyllä vähän harvinaisempaa. Harvinaisempaa, mutta näinkin tapahtui. Mutta näinkin voi tapahtua. Voimme ottaa sen, koska mähän kerkeen siinä just. Mutta oli se aikamoista tahtia sitten kanssa, jos siihen päälle vielä sitten televisio. Niin, kyllä. Niin sitä tulee 11-12 tuntia vuorokaudessa. Kyllä siitä tuli varmasti jo vähän liikaa. Niin okei, keväällä sitten huomasi, että takki on aika tyhjä. Joo, kyllä se vähän tyhjäksi. Mutta on tullut tehtyä. Ja nuorena sitä jaksaa, en minä enää. On eletty kerta. Kyllä. On eletty kerta. Joo, näin on. Sanoi Saima Harmaja. Niin. Mutta montaks vuotta sä sanoit, että sä olit siellä kaupunginteatterissa? 8 vuotta, joo. Sitten mä tein Freaks taas. Niin. Meillä oli pieniä lapsia ja mä huomasin, että mä tuun toimeen kyllä, vaikka en ole teatterissa. Niin. Ettei tarvinnut päivällä lastenhoitajaa ja illaksi lastenhoitajaa, niin mä periaatteessa jäin se niin kuin, on melkoinen rumba pienten lasten kanssa toi tehtävä. Ainakin illat sitten pystyin olemaan niin, kyllä. Lasten kanssa, miten nyt sitten niin. Tämmöinen mies osaa olla, mutta kumminkin. Kuitenkin, niin. Joo. Ne oli pieniä Paavo ja Vilma silloin. Niin. Niin oli silloin vielä. Ja sitten mä olin friinä. Kunnes sitten mä istuin itsekseni, lapset oli aika isoja. Istun siellä Askolantien puutarhassa ja polttelen tupakkia ja lapset on mennyt menojaan, niillä oli omat jää siinä. Mutta mä olin niitä vahtimassa itsekseni siinä. Niin Vihinen soitti, että keväällä, että kesän alussa, että tutko Tampereelle. Mä sanoin, että en mä ole Tampereella ollutkaan vielä, niin, että mikä siinä, että ainakaan ajatuksena, että jää vaan käymäseltään, niin, että mä nyt tuun Tampereelle. Ja Tampereella mä olin sitten ihan eläkkeelle asti. Joo, kyllä, Tampereella. Toistakymmentä vuotta, 10 vuotta ainakin. Joo, toistakymmentä vuotta. Voi että. Ja sen jälkeen sitten päälle niin, että vielä. Nyt siitä on parikymmentä vuotta, kun mä tänne tulin, niin joo. Ylikin, niin. Sitten mä niin jostain syystä juuruin tänne. Aivan. Tätä tamperelaiset, kun tamperelaiset rakastaa teattereitaan kyllä. Ja näyttelijöitään. Mulla oli ensimmäinen kohtaaminen tamperelaisiin. Tää oli jotkut teatteripäivät, mä olin nuori mies silloin. Mutta olin jo televisiossa esiintynyt, mä olin niin kansalle tuttu. Ja teatteri meni sitten illalla nakkikioskille. Ajattelin, että mä ostan parit nakit. Niin siinä on tamperelainen nuori mies. Se katsoo, mitä sä tänne tuut leuhkiin. Meillä on täällä omiakin näyttelijöitä, ne on paljon parempia. Mä sanoin, en mä nyt hirveästi leuhkimaan, että mä ajattelin parit nakit. Joo ei, meillä on omat täällä parempia. Joo, tamperelaiset ne rakastaa omiaan. Kyllä sut kuitenkin hyväksyttiin. No sitten kun mä rupesin tamperelaiseksi, niin ilman muuta. Meidän miehiä se on hieno. Sitten mä asuin vähän tuossa Aleksanterin kirkon tuolla puolella siinä, mikä se nyt on jossain siellä kauempana. Joo. Sitten mun piti mennä Työväen teatteriin, jota joku tapaaminen siellä.
Ja mä olin vähän eksyksissä kirkkoon tuossa, mutta mihin kohtaan se osuu se työväenteatteri, kun en mä tuntenut Tamperetta silloin. Silloin semmoinen nuori mies, mä että hei kuule, missä tässä on se työväenteatteri? Se katsoi, joo meinaaks sitä, sä et tiedä, missä on työväenteatteri. Mä että kuule, kyllä mä siellä on ollut, mutta nyt tuun niin vika kautta tänne, että nyt et neuvo kuule, että mä kävelin vaan. No kun et tosta kun meet, niin se ojahti siinä. Se oli hierotisoin. Minä sä et tiedä, missä on työväen teatteri. No sen jälkeen olen tiennyt kyllä. Niin, opit kerralla. Eli siinä mielessä tänne oli kiva tulla, koska tuota tämä porukka ympärillä, eli paikkakuntalaiset, ne selvästikin niin kuin dikkaa omia näyttelijöitä. Joo, kyllä. Ja kun katselee sitä sen aikasta silloin 60-luvulla ja sitä eteenpäin teitä, jotka täällä olette ollut ja muuta, niin hirmu porukkaa täällä on näytellytkin. On. Ihan järkiään. Joo. Joo, ei mitään. Ei. Se mainehan oli ihan huikea Tampereella siihen aikaan. Mm. Ja edelleenkin. Niin. Ympäri Suomea tullaan tänne. Joo, kyllä. Eli sen, olen sanonut, että sen teatterin merkitys ihan taloudellisesti niin Tampereelle on paljon enemmän kuin mitä se lippu tuo. Joo, niin on. Kun se tuota, hyvin tässä, sen kertoo, mitä teatterin merkitys on. Mitä porukat tekee iltaisin, jos ei ole teatteria? Mm. Istuu kotona katsomassa telkkaria. Mutta jos teatterit, kaikki nämä teatterit niin esittää, se on hitommoinen sisämarkkina. Kun ulkopuolelta tulee porukkaa, oma porukka liikkuu silloin, joka nakissa on vero. Niin on. Ja kun se porukka on liikenteessä, ulkopaikkakuntalaiset tulee hotellit täyteen, ravintolat illalla täyteen. Joo. Kun me näyteltiin Aleksanterin teatterissa Parviaisen kanssa, Parviainen parusti omaa teatteria, mä olin siinäkin näyttelemässä jo. Niin on. Niin se vastapäinen entinen puolenvartija, ne oikein kysyi, että kertokaa milloin teiltä loppuu, että me ymmärretään pitää auki siihen asti. Jaa. Koska silloin tulee porukka. Ja tätä ei nämä kunnan ukot osaa laskea, sitä merkitystä, mitenkä paljon teatteriporukka tuo rahaa yhteiskuntaan. Tämä pandemia sen osoitti. Niin. Kyllä. Kun pantiin sisämarkkinat kiinni, ravintolat ja teatterit ja tapahtumat. Voi sitä päivittelyä, kun loppu rahat. Joo, kyllä. Meidän vientiteollisuudella, jonka varassa on sitä koko ajan, se on meidän selkäranka. Nyt kun Enso-kutsailla menee hyvin, niin silloin mekin pärjäämme. Kun pantiin sisämarkkinat kiinni, niin voi, ei ole rahoja. Piti saakelit. Ja nyt vientiteollisuudella meni paremmin kuin koskaan. Ne mikäs itku siinä nyt sitten oli? Poikani Santeri otti taksin pandemia-aikaan, niin se vanha taksikuski sanoi, ruvetkaa nyt saatanaa näyttelemään, kun meiltä loppuu hommat. Silloin taksikuskitkin tajus, mitä se tarkoittaa, kun teatterit on auki. Tämä on mun lempiaihe se, että me ei olla mitään, me ei olla tämä tapahtumaporukka, niin me ei olla mitään semmoisia yhteiskunnan syöttiläitä. Meidän kautta tulee teille. Nimenkin, mä oon sanonut, että kuulkaas virkamiehet, itse asiassa teidän palkat tulee meidän kassasta itse asiasta. Jos korva merkitään rahat. Joo, se on totta. Mut kuule, jos me palataan vielä pikkusen sun elämän taipaleeseesi, niin sun on kaikki lapset, sulla on 3 lasta itse. Joo. Ja kaikki on näyttelijöitä. Joo, enkä minä niitä ole sinne työntänyt. Niin. Tosi niitä äiditkin on tietysti. Äiditkin oli näyttelijöitä, kyllä joo. Niitä tulee vähän molemmilta suunnilta näitä taipumuksia. Joo, mutta kyllä. Santeri on ollut ikänsä. Paavo niin on nyt ollut jo muutaman vuoden. Joo. Sai ensimmäisestä elokuvastaan sivuja osa Jussi. Niin, mä katoinkin, että nyt kyllä tuo on ihan Jussi kamaa ja olihan se. Joo. Niin, kyllä. Ja Vilma valmistuu nyt tänä kesänä niin, syksyllä. Joo.
saa nähdä, miten sitten noin muuten katsotaan. Toisaalta sä tiedät, kun tässä on koko ajan se, että mulla on käynyt hyvä tuuri. Mä oon ollut aina oikeassa paikassa. Mulle on tarjottu koko ajan. Ei, ja mun ei ole tarvinnut kinuta töitä. Mutta se on itse asiassa aika harvinaista. Niin on. Siihen nähden, jos näyttelijäliittoon kuuluu 12 000 ihmistä. Kyllä. Ja mitenkä paljon on ammattitaitoista hyvää porukkaa, josta kukaan ei kuule mitään. Niin kuin Tauno Palo sanoi, että se on tuo filmi ja televisio, joka sen kuuluu, sen tekee. Mä joudun Hamlettia näyttelemään 600 kertaa. Eikä se ole ollenkaan niitä katsojalukuja kuin yksi pläjäys televisiossa. Kyllä, se on semmoinen epäsuhde, siis teatterinäyttelijöitä. Niin, kyllä. Ja se, että tienaako tällä alalla, niin se on tossa se on ne, jotka todella tienaa. Niin. Siis sillä ei tienaa, niin, että ui, niiden palkat on hirmuiset. Ei oo. Niitä ei ole paljon. Ei. Että kyllä tässä kyllä tähän hommaan täytyy olla myös se intohimo. Kyllä. Ja rakkaus lajiin. Niin on. Ja sitä ei pelkällä egoismilla saavuteta, vaan hitomoisella työllä ja paneutumisella. Niin on. Se on joka kerta matsi. Mm. Mä oon sanonut, että tämä laji, varsinkin teatteri, vaatii erikoisen vahvaa ihmistä. Mm. Henkisesti ja itsetunnollisesti. Siellä on yhtäkkiä 1000 ihmistä salissa ja sinne on mentävä vaan. Niin. Ja ne kaikki katsoo, että miten toi osuuko, meneekö toi nyt hyvin. Niin. Totta. Me puhutaan, että jännittääkö sua. Onko sua koskaan iskenyt mikään pahemmanlaatuinen jännitys mistään syystä? Että mulla iski se semmoisena 13-vuotiaana, kun mä menin joku raittiusseurojen, isäni oli raittiusseuran puheenjohtaja rautatieläistä, niin mä menin niihin kilpailuihin ja täysin valmistautumattomana. Niin. Ja kun mä huomasin, että mä en ole valmistanut tätä laulua, niin, joku sotilaspoika. Niin. Ja sinne nousi se pala kurkkuun. Niin, kesken laulujen. Ja kun mä olin sitä ennen voittanut aina kaikki laulukilpailut, niin mä en uskaltanut mennä palkintojen jakajaisiin, jos ne vaikka antaa mulle palkinnon ja mä joudun esiintymään. Elikkä mulla on kyllä tieto, kun se tulee se kammo, kyllä, mennä sinne. Ja siinä meni sitten vasta teatterikoulussa mä pakotin itteni yksin laulamaan. Joo. Runoja mä lausuin ja näyttelin kyllä, ei mitään, mutta se laulu. Siinä on piano ja nyt mä laulan. Vuosikausia meni, että mä pääsin siitä fobiasta yli. Kyllä mä nyt uskallan. Niin. Mutta mä ymmärrän ihmistä, joka yhtäkkiä, kun se tulee se kammo, se tulee yhdestä hetkestä. Joo. Se yhdestä rankasta epäonnistumisesta. Joo, se jää tuonne takaraivoon. Entäs jos? Joo. Mutta sen jälkeen mä oon käyttänyt jännityksestä. Mä opin sen veljeltäni, joka oli mäkihyppääjä. Mä kysyin, että pelottaako siellä tornissa? Hän sanoi, ei varsinaisesti pelota, mutta on semmoinen pieni korttivilu. Niin. Ja mä oon kääntänyt sen tänne aamusta, että pitääkin olla vähän ennen näyttämölle menoa se pieni korttivilu. Niin, kyllä. Mutta miten päin? Mulla on niin hyvät kortit, että oikein viluttaa, että kuinka paljon mä voitan. Se on oikeaa jännittämistä, eikä pelkoa. Mutta ymmärrän hyvin, että kun se tulee se pelko, niin mä oon nähnyt tapauksen, kun on ollut sairas lomalla ihminen, se oli Kansallisteatterissa. Sitten on tieto, että se on kunnossa. Voidaan ottaa takaisin hommiin. Selvä. Se oli Pirkko Karppi, sanotaan nimellä oikein, niin mitä täytyy hän on pedes mennä. Ensimmäinen lukuharjoitus,
ollaan siinä pöydässä ja muuta. Hän on siinä. Suoraan sanoin näin. Ja valuu kosti klemelää pitkin maahan. Se tuli takaisin siinä tilassa, mistä se oli alkanut. Ja se on karmeeta. Ja silloin on pakko lopettaa nämä hommat. Tämä vain esimerkkinä, että ei tämä nyt semmoista lastenleikkiä ole. Ei. Että mikä sen kun menee sinne ja on hauska, niin se helppohan se on. Ja se on, kun ihmisen käy niin, että mitä vanhemmaksi tulee, sitä enemmän ne jännittää. Joo. Että tulee se paniikki, että niin. En mä muistakaan. Ja että jollekin se on niin itsestään selvää, että mä kerran väittelin nuoren teatterikoulussa nuoremman näyttelijän kanssa. Mä olin jo vähän vanhempi. Niin, joo. Ja oltiin vähän eri mieltä ja mä sanoin, että kyllä se on. Sä sanoit, että no helppoahan se on, kun sä oot Heikki Kinnunen. Joo, tuo pitää paikkansa. Se on ollut mulle helppoa alusta lähtien. Kun minä 18-vuotiaana tulin Mikkelistä junalla Helsinkiin pyrkimään teatterikouluun, niin asemalaiturilla oli punainen matto ja sen päässä seisoi Kansallisteatterin puheenjohtaja Arvi Kivimaa ja sanoi, Heikki, vihdoinkin sinä tulit, me olemme odottaneet sinua. Ja tiedätkö, mitä tämä poika sanoi? Niin. Se on noin helppoa katsoa. Joo, sen kun menee ja tekasee sieltä. Virkamiehillä on monta kertaa vähän tämmöinen sama ajatus. Ja kun Kansallisteatterissa kertovat, vanhat teatterissa kävi ja vanha rouva kysyi, että mitä näyttelijät tekevät päivisin? Niin, aivan. Sitten hänelle hyvin rauhallisesti kerrottiin, mitä näyttelijät tekee päivisin. Mitä? Se siellä harjoitella. Harjoitteleeko Pentti Siimeskin? Aikamoinen komplimangi Siimekselle. Se on niin helpon näköistä, että toi kaveri ei harjoittele. Näyttää helpolta, niin. Mutta vielä tähän politiikkaan. Turussa vaihtui teatterilautakunta. Ja se oli kaupungin teatteri, niin se tuli puolueet lähetti omat edustajansa. Mä olin vielä näyttelijöiden edustaja. Me oltiin jo lähdössä pois sieltä, mutta oli kuitenkin kokous. Ja sinne tuli uusi puheenjohtaja, myöten kaikki vaihdettiin. Ja jokainen puolue edustajansa mutta lähetti sitten puolueen terveiset teatterille. Ja keskustapuolueen mies lähettää omat terveiset puolueelta. Nyt kun kaupungilla on vaikeat ajat, niin kuin kaikki tiedätte, niin eikö teatteri voisi lähestyä kaupunkia? Esimerkiksi niin kuin täällähän ei päivisin tapahdu mitään, että päivisin tätä tilaa annettaisiin kaupungin tarvitsemiin uusiin muihin tarkoituksiin. Sinne syntyi semmoinen hauska hiljaisuus. Talouspäällikkö Valtakoski piti 10 minuutin rauhallisen puheen. Mitä kaikkea teatterissa tapahtuu päivisin? Puna nousi sillä. Hän munas kättelyssä itsensä. Mutta täällä minä vaan kerron, millä eväillä teatterin asioita pohditaan. Sinne tullaan. Minähän tiedän teatterista kaiken. Olen katedrilla lausunut. Emojenis tuli pyrynä metsän rajaa. No menepä sinä, kun olet lausunut kerran yhden runon teatterilautakuntaan. Kyllä. Sulla on asiantuntemusta. Asiantuntijat, joo. No tämä tässä. Tämmöiset asiat ottaa aivoon välillä. Joo, kyllä. Muuten tämä on kiva. Tai niin kuin... On tämä kiva. Veijo Pasanen oli opettamassa teatterikorkeakoululaisia ja koululaisia. Hän sanoi minusta hienosti niille nuorille. Tämän homman pitää olla kivaa, vaikka pienellä itsepetoksella.